koko etusivun ihan täynnä 2016-luvun meikkiä. Mä päätin, että tänään on mun vuoro tehdä. Ei poskipunaa, paljon highlighteria, mattaiset huulet. Mä en tiedä, miksi mä oon tosta niin innoissaan. Okei, mä käytin mun pohjaa jo näitä. Ja seuraavaksi kulmat. Mä kävin vähän aikaisemmin vahvistaa mun kulmat Adeliinalla, mutta me tarvitaan nyt jotain vähän tummempaa. Muistaaks tai tietääks joku tämän paletin? Tää on mulle niin nostalginen. Tää on varmasti vanhentuminen, mutta ei se mitään. Mä unohdin, miten pigmentti siinä sävyt on. Seuraavaksi mä tein Cut Crease vaaleammalla peitevoiteella, mitä mulla löytyy. Päälle vaaleita luomiväriä. Mä tein eyelinerin Maybellinin rajuskinnalla ja seuraavaksi näitä ripsiä. Sitten mun lempi aurinkopuutari, tän Fenty Beauty. Huuli ei voi laittaa muuta kuin Kylie Cosmetics. Tää on ehkä mun lempi huultaräiskyneikin. Tää väri on täydellinen. Onks tää liian pinkki? Nää on molemmat Kylie, mutta mun mielestä tää on liian pinkki tää. Mulla ei ikinä ole mattaiset huulet. Tää näyttää kivalta, mutta mä vihaan miltä tää tuntuu. Mä en oo hirveästi ikinä välittänyt poskipunasta, mutta highlighteria. Wow. Musta tuntuu, että tästä puuttuu jotain, mutta mä en keksi mitä. Ehkä lisää bronzeria tai jotain. I love it. Mä rakastan tätä. Mun pitää ehkä alkaa meikkaa näin joka päivä.